Juhannus. Oi se kallis juhla juhannuksen, toivon silmät sulle aukeaa. Korvat kuulee soiton kalkutuksen, kiitollisna sydän kohoaa. Kyyneleitä pyyhkein poskiltansa, huojentelet köyhäin huoliansa. Kedon kukat, linnut lauluinensa, vainioilla viljat laihoineen, kaunistaapi luonnon riemuinensa, lohdutuksen luopi sydämeen. Tuhat nousee toivon huokausta, taivahalle tuhat rukousta. Terve, terve, juhla juhannuksen, maa ja taivas sulle aukeaa. Toivon tuot ja kannat kaipauksen, kaipauksen uutta maailmaa. Kaik on kaunis maassa muuttuvainen, täm on kuva tosi tulevainen. J.H. Erkko.